Kai tuota detektive saa sanoa, että on detektive. Saa, joo, sehän näkyy, sehän näkyy. No okei, okay, mä oon detektive. No okei. Okay. Mistä oot? Vai olenko? No se ehtii semmosen kuvan, että tohtori ei kannata luottaa. No, en mä tiedä. Mitä? Se on huvittava kenttä kanssa. Ultis! Oi! Eipäs ole, aina! Mitä tosta? Se on jotenkin toinen puoli on veden alla. Pitääkö meidän mumblella, että joku slow-muri? Oikeesti. Every time in my dreams. Oi vittu! Tässä elokuvassa tämä naishenkilö tappoikin itteensä. Mitä täällä meressä on utsi? Hei, jatka. Hei, Rosku, kai nyt edes siihen luotat minuun. Miks sä Jallu uit ilmassa? Mä en tiedä. No niin mullakin näkyy. Se on mun tyyli, kato sun ääkä. No on. Ei mulla ollut ammanukset. Se on kurvi se oli. Mihin se meidän Rosku? No niin. Mä latailen täältä tätäen 3 gigan kenttää tässä. Niin otetaan. Mä en päivä sitä ultisotreitori, koska se täällä pyörii haulikonkaan niinku kuuluu. No mä oon viaton. Etkä ole. Täällä on vittu kaikilla aseet. Olen, olen. Aseet piiloon, hyvät miehet puhutaan täällä piiloon. Hyvät miehet, aseet piiloon. Aseet piiloon. Ja ne sorkkaraudat kans. Ei no aseet. Saatan. Kaikilla sorkkaraudat. Tule joku vaan tolle silleen. Kyllä se lukee. Se kyllä lukeisin. Vittu. Ei mennyt niinku elokuvissa. No ei kyllä mennyt. Nyt tulee, nyt tulee. Ei katsotaan. My name is Roske and this is Jackass. Ai. Mä oikein. Rotse elää. Onks tää joku kamera oikeesti leen? Mitäs te kuiskaa? Minua ahdistelee laatikkoa. Mun näytöohjain kaali. Mä menen kummittelemaan Fottoriin. Ei. Me haluaisin tietää, että niinku millä tavalla me voisin saada sen sitä, että tää mun näytöohjain ei kaatuisi. Osta uusi. Lyö sitä. Osta uusi. Lyö sitä niinku se olisi sulle velekaa. Kohta on. En päässä savun pippuun. Miten ollaan etsä? We got a man down! Rauski oli treittor. Se pituinen se. Rest in peace. Mä takavaroinko sun ruumiin. Hei jätkät, mies yli laina. Ei helvetti. My only weakness, gravity. Miks meillä on ystäviä? Täällä on luottamusongelmia. Eikä ole. Paskapuhetta. Moi. Tytöt puhuu noin. Riviin. Kaikki kokoontuu nyt etsivän luo. Ja nyt? Ja nyt? Olemme. Aika monen rotta. Well, that went well. Kuka kykkii siellä savupipussa? Minä. Minä koitan mennä. Ah, herra Jumala mennä sinne. Mennä toi. Ei tänne pääse. 3. Hei, neljänä lähtee. No vittu saatana, minä menen. Tein ikinä luottaa. Mä tuun. Mä vittu. Mitä sä teit? Doktor. Siis mitään mitä? What you doing? Sä vaan kävelet miten sattuu ja kisitte. Eikä mä mietin. Oliko mä tiedetin? Onko kuvalauta mainittu? Kuuluhan mun ääni sinne suhtautuu. Mitä? Kuvalauta mainittu? Ai kuullu. Oletko te tappaneet ketään viimeiseen vuoden aikana? En. Okei, okay, olet vapaa. Valehtelit. Mä oon luvuttomia ihmisiä, en tapaa. Wrong answer, motherfucker! Mitä? Hei, missä se oli se kuollu ruumis? Mie on etsivä, niin mie voi... Kuollu ruumis! Kuollu ruumis! Kuollu ruumis! Missä se elävä ruumis on se? Hei! Siitä mä oon enemmän huolissani. Se on täällä, hei. Jallu takana. Mitä vittu? Hei, Foktor, minä liitä seuraa siis. Semmonen... Voi vittu, minä liitän! Jätkä ne kuoli maasias, että puhut siitä. Kui kovaa! Missä te? Tapetani joppii nyt lähti vittu.
hyökkäykseen! Mitä vittu? Herra Jumala! Kuka? Ampukaa sen saatana! Kuka? Vittu! I'm innocent! No! Trust me! Ei ampu mun selkää! I'm innocent! Kuinka mieri jotain? Mitä se rätsvää sen? Perkele! Olin vittu innocent! Kuinka se näyttää? Ei ala! Tää on innocent! Oh, vaiko! Vaiko! Mitä tapahtuu? Vaiko! Ampuu vaiko! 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 Paras teko sun ikinä. Se oli vaiko! No se oli oikeesti! Ei oo! Okay. Vittu, tää on kyllä niin kusetuksen meihin. Foktor ei voi tietää, Foktor ei voi todistaa, mutta täällä on nyt meneillä jonkin sortin fiilunkia. Ultis, pidä mua kädestä kiinni. Okei, mä voin pitää sua kädestä kiinni. Avaapa ovi. Ja vaan läpää. Miten te muututte? Avaa ovi. Hei, pusketaan se ovi rikki. Joo. Left 4 Dead. Left 4 Dead. Onks täällä vieläkin jotain ihmisvielos, mitä helvettiä? No me oon täällä kaapissa mikroa. No niin. Sitten jatkat ruotuun, ojennut käyn. Enää tule siitä. Asento! Mitä te teette, tyypit? Rosku. Shhh! Älkää välittäkö musta. Shhh! Minä sen yks lähtee pakoon. Mitä on vittua? Hygienia ammutaan! Mitä? No niin. Mitä? Foktori! Jos oot innocentti, niin sä kestät nää luodit. No niin, saadana! Se pituinen se, niin. Ei mitään! Mitä täällä kyllä tapahtuu mulle aseetta? Kuka mut tappoo? Perkeleesti! Kuka sä on? Hello. Mitä täällä tapahtuu? Minä olin taituri. Yes! Sitä! Oi! Hei, lämmiä! Mitä? Se on kutsuttu. Täällä haiskahtaa nyt haudattu koira jossain. Niin haiskahtaakin. Sä menet sen koira ohi. Mitä? Millään ei kerkee millään! Missä on se koira? Ei! Ei vaan jumissa! Moi! Moi pojat! Ei vittu! En pääse ovesta läpi. Missä on? Tää on Rauski! Kui hyvä piilas! Ei nyt mä teitä. Don't fuck with my strategy, this is the best strategy in the world. Ei helvetti, kato mikä mä oon! Hei, apua, nyt mä oon jumissa, tulkaa auttamaan mua, mä oon taulun televisioon! Mä tuon auttaa! Kuka se auta mua laatikko? Mitä mä? Kumpi sä näistä oot tämä näin? Kyllä se pois siitä! Mä koitan työntää, mutta tää ei liiku. Mäkin oon jumis! No niin! Miten tää jätkä ei huomaa, saatana? Älä! Ei! Fits, I sits. Joo, oli paska pitkä. Taas sieltä. Mistä? Wow! Oi joo! Juke City! Juke City! Wow! Ei vittu, mä jumis! Ei, jumalauta! Kyllä mä tekin vaan paskaa rupeaa sieltä. Oliks se Foktor se tuoli? Eikö, mä olin se pöytä. Niin sä olit lopuksi pöytä, kun sä kävelit tosta, sä menit tossa akelin roskiksi, se on se roskis vaan räjähti tosta. Sun ois pitänyt naamioitua samaks kuin minä. Jep. Sä oot väärin päin siinä. Jep. Enkä ole. Ei! En ole! Hyvä piilopaikka tuo kaapin tai... You motherfucker! Woah! Ugo. Se on uusi kuku. Haista vittu!
Josta on kuullut räjäys boks. Haista vittu boks. Mä ajattelin, että ei kukaan kato ton yhden boksin taakse tuolla. Kaikki menee aina portaat ylös, niin eiköhän. Täällä on hirveen musta jäljää. Musta jäljää. Kyllä kaikki tietää vittu, jos sä oot auto. Tulkaa kattoo näin taloon. Tästä niinku, missä Foktor oli piilossa? Aha, terve! Mihin se meni? Siellä! Siellä menee! Mihin? Kauheet jukeutukset, mä en näe mitään! Mihin se meni? Herra Jumala sentään! Kuin voi olla vikkelä veijari! Ei helvata! Jaa, siellä! No no! Lopeta tuo! Lopeta tuo! Lopeta! Mä pysyn Mä menen sinne nurkkaan enää. Viedään Foktori aivan 6-0. Vittu mikä pelle! Jumalauta! Siellä! Nyt vetää ammut! Ei! Loppupanokset! Mihin se meni? Juokse sen perään, herra Jumala! Kui vikkelä pullo voi ihmisellä olla? Voi luo! Mihin se meni? Siellä! Ottakaa se kiinni! Missä se on?